laulu laulamaan. Se laulu kertoo matkasta maahan, jossa unelmaa... sorry. Maahan, jossa unelmaat, ne kaikki toteutuu. Sen kuplan jos saisin, se oisi hieno, pianhan sen jo mä näen. Mahtava poju, siellä 100 rahaa. En ehdi tuhlaamaan. On 5 ja 10 kaikki taskuun kerään vaan. Ai. Kuinka surkea toive. He. Haluut aseet Atlantiksen, ei parempia tuu. Laulu tyhmä loppukoon. Ei saa niit kukaan muu. Kuulitteks te ton? On tosi vaikea uskoa, et tää löyty on isot aivot Atlantiksen täyshyöty. On niillä huipputiede ja mulla tosi iso pää. Me keksitäis älyttömän siistejä juttuja. Melonitkin räjähtää. Koska tunnen hienon taiteen, voin tunnustaa. Mä oman näkökulman joka asiaan saan. On taide niin aitoa estetiikkaa. Jos kopsaankin tyylinsä vaan, mua hurraa joka ikaa. On Patrik ja tykkään. Mä tiedän mistä mä tykkään.